Lenita Taivakka, sinusta on tulossa nyt uusi Eurooppa- ja ulkomaankauppaministeri. Alexander Stubb soitti itse sinulle ilmeisesti viikonloppuna. Kerrotko siitä puhelusta, missä tilanteessa olit, kun puhelu tuli? No itse asiassa tämä tuli vähän aikaisemmin jo viime viikolla tämä puhelu, ja olin mökillä siinä vaiheessa ja toki aivan hirvittävän yllättynyt ja ilahtunut siitä puhelusta. Oliko vastaus heti selvä, että ryhdyt ministeriksi? Kyllä tämä on semmoinen tarjous, että mä melkein repäsin liitoksistani, että tosi innostunut olen kyllä siitä. Saako vielä kysyä, minä päivänä Stubb soitti sinulle? Mä en taida ihan tarkalleen edes muistaa, mikä päivä se oli, mutta viime viikolla se oli kuitenkin ennen juhannusta jo. Millä mielin astut ulkomaankauppaministerin saappaisiin? No kyllä, siis saappaathan on valtavan suuret. Alex on tehnyt niin erinomaista työtä, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että mä oon ihan suunnattoman innostunut. Siis mä oikeastaan niin olen ihan enemmän kuin innostunut, että kun mietin tätä vastuualuetta, niin se on tosi lähellä mun sydäntä. Tietenkin sen takia, että olen yrittäjätaustainen, olen pitkään toiminut yrittäjänä, PK-yrittäjänä. Ja se, että mä saan olla auttamassa suomalaisia yrityksiä kansainvälistymään, ylipäätänsä edistämään Suomen vientiä tässä taloustilanteessa, niin kyllähän tämä on ihan kunniatehtävä. Hirvittääkö tämä iso reissaaminen? Ei hirvitä. Tykkään reissaamisesta. Mä oon aina reissannut paljon ja se on osa elämää. Sitten Stubb puhui vielä tästä Savon mafiasta. Mitä silloin ajattelit, kun kuuntelit tätä? No tämä yleensä tulee aina jossain vaiheessa. Tämä Savon mafia on kovin tunnettu ja toki se on niin kuin Mikkelissä semmoinen asia, josta aina vitsaillaan, mutta eipä siitä sen enempää. Hyvä. Kiitos ja onneksi olkoon. Kiitos.